On se pienen kokonaan. On kyllä yllättävän pieni. Ja terhakka, mutta toisaalta eikä sillä koolla väliä, kun tietää mitä sillä tekee. Kyllä täällä isompiakin vastaan pärjää. Höp, höp, höp. Hei, hei. Tää ei oo sitä mitä luulette. Tää on nimittäin Innokin Coolfire 4 TC100. Mahara. Keskiviikkopäivää. Ja ulkona on 25 astetta. Se on kesä. On se. Pakko se on uskoa. Nyt viimeistään. No, kesäkuun ensimmäinen päivä, jotenka pakko se on myös kalenterin mukaan uskoa. Unohtakaa se mitä äsken näitte. Toivottavasti ei palannut kenenkään verkkokalvoille tai mieliin. Mutta oikeesti, ihan oikeesti, aikuisen oikeesti, kattelin siinä Coolfire 4 Innokinin 100 wattiin kykenevä lämpösäätöinen tai lämpörajoitteinen boksi modi. Meikäläinen on nyt 2 vuotta höyrytellyt tässä ja tää on ensimmäinen Innokinin tuote, mikä mulla kouraan on nyt tullut ja tää on tosiaan kouraan menevä. Tää on pieni. Tää yllätti mua tää koko niinku. Mä oon kuvitellut, että tää on paljon isompi. Ja mä puhun nyt siis edelleenkin tästä Innokinin tuotoksesta. En isäpapan tuotoksista. Mutta elikkä ensimmäinen, mikä on Innokinin tuote meikäläisen kouraan. Ja täytyy sanoa, että mä oon todella positiivisesti yllättynyt, koska mä oon vähän ollut 2 vuotta siinä uskossa, että Innokin tekee pilipalituotteita, mutta hei, ei tee. Tää on todella simpsakka ja näpsäkkä ja laadukas laitos ennen kaikkea. Mennään tuonne pöydän pintaan ja katsotaan, minkä näköinen on Innokinin Coolfire 4. TC100 modi. Melkoinen nimihirviöhän tää on, että mutta ei anna tässä häiritä. Mennään kattoon tonne alakertaan, että minkä näköinen on tosiaan Innokinin viimeisin, tai itse asiassa tää ei tarvitse nyt, taisi tulla jo uuskin modi tän jälkeen, mutta sovitaan nyt vaikka, että viimeisin tuotos, koska Suomen kauppiaille sitä ihan viimeisintä tuotosta ei ole vielä tullut. Tiedä tuleeko, mutta anyway, mennään tuonne pöydän pintaan ja mennään katsomaan mitä näyttää Innokin Coolfire TC104 modi lämpörajoitteen. Okei, mennään alas. Mennään kielisolmuun. Okei. Elikkä Innokinin Coolfire 4 TC100 mod saapui tämän näköisessä buketissa ja meikäläinen hankki tämän kyseisen komistuksen finvape.com osoitteesta, eli Suomi kauppa. Ja Finvapeillä kyseisellä modilla on hintaa 82,50. Ja varastossa näyttäisi olevan. Elikkä saman tien tämän revikan jälkeen
ostoksille ja saman tien kesken revikan valaistus katoaa ja palaa toivottavasti ja toivottavasti jotain näkyy. Elikkä otetaan nyt alusta tai mistä nyt otetaan. Elikkä Finwaveltä 8250. Värivaihtoehtoina on sininen, musta, valkoinen ja punainen. Meikäläiselle tuli musta. Ja sen verran mun täytyy täältä Finwaven sivulta luntata näitä tarinoita, kun täällä joku Eino runoillut melkoisia tarinoita ja aika kattavasti, niin mä voin täältä samalla vähän lunttailla. Elikkä Inokinen Q-Fire 4 TC100. Elikkä Inokinillähän on tullut ihan Inokinin 4, sitten on 4 plussa ja sitten on 4 TC. Ja mun käsittääkseni tosiaan sitä on vielä Inokin 4, onko se TC18650, eli se on vaihdettavalla akulla. Tämähän on kyseinen kapistus on kiinteällä akulla. Mutta mennään nyt eteenpäin, tää jää junna muutoin paikalleen. Eli tämän näköinen puketti, tyylikäs hopeavärinen puketti ja ylälaidassa näkyy sininen merkki, sikäli mikäli näkyy, kun otetaan vähän zoomia nyt lähemmäksi, niin jos näkis vähän paremmin. Eli tuolla Aethon. Tämä on Inokinin käyttämä uusi lastu, eli ohjelmalastu, eli Inokinin ohjelmisto on hieman muuttunut ja on vaihtunut tämmöiseen Aethon nimiseen lastuun. Eli käyttää tämmöistä piiriä. Eli tyylikäs. Otan sittenkin. Tämä menee jälleen kerran. Miten nämä menee aina sekoiluksi? Että kun toi kameran pistää päälle, niin tämä menee ihan sönköttämisen sekoiluksi. Mutta tämmönen musta tyylikäs puketti ja todella tyylikkäästi Q-Fire 4 TC100. Inokin ja näin ja tyylikäs magneettiläpällinen kansi tässä, todella tyylikästä, hyvä ensivaikutelma tulee laitoksesta ja taas hopeeta on käytetty, on todella tyylikäs pakkoisema. Otan samalla aavistuksen zoomia, koska niinku tuntuu, että mä saan kaikki muut avain se paketti, Urpo. Okei, eli avataan pukettia, tämän näköinen näkymä valtaa katsojan silmät. Ja ensimmäisenä on pikaopas. Näin pääset starttiin ja alkuun siis po finska. Ja tätähän myydään myös kittinä, tätä kyseistä laitosta. Tää on Express-kitti, tää, missä on pelkkä modi, mutta sitten varsinaisessa full-kitissä on myös ISUP V. Klearamisaattori mukana, mutta tää on Express-kitti ja tässä on pelkkä mori ja hyvä niin. Mutta tässä on pikaopasta ja täällä on tarinaa, jos jonkinlaista. Kannattaa lukasta, jos ei ole ennen lämmönsäätömoreja käytellyt. Mutta tässä lepäilee sitten itse laitos ja tyylikkäästi siinä lepäilee ja avataan päällykuori ja täältä tulee latauspistoke, tyylikäs iTaste
Okei, no sitten tulee varsinaista manuaalia. Kannattaa lukea toikin ja sitten, hei, tarra. Innokinin tarroja, jee! Näitähän mä voin liimalla vaikka tähän alustaan. Näitä voi lähetellä näitä tarroja mulle, jos haluaa sponsoritilaa. Tässä nimittäin löytyy. Suuta kuivaa, niin mennään itse modiin käsiksi. Elikkä tyylikkään näköinen kompo kaiken kaikkiaan pakattuna. Ja pistetään nyt nämä tarinat sivuja meidän itse laitoksi. Elikkä mustana tuli meikäläiselle tämä ja täältä päältä käsin, kun lähdetään lähestyyn kaveria, niin todetaan, että 510 pinni on jousitettu ja kullattu. Ja tää 510 liitin tulee kyllä aavistuksen yli. Ei taida näkyä, vaan mahtaako näkyä, mutta se on pikkusen kohollaan toi liitin tuolla, että siitä on maailmalta kantautunut suurta porua, kun tähän ei oikein tuppaa istua mikään tankki flassisti, mutta väliäkö hällä. Ja täältä sivustalta löytyy TC100 tekstiä, venttausreikää kautta tuuletusta, näin, pyöreätä muotoa. Todella hienosti muotoiltu. Täällä itse asiassa Finvapen sivulla mainitaankin, että muotoilu on aiempaa tukevampi ja pyöreämpi, jolloin se istuu käteen paremmin. Tää istuu kyllä todella hyvin käteen. Totta. Ja toiselta sivustalta löytyy ralliraitaa ja Coolfire 4 TC100, tämmönen koho kuvioitu. Aika tyylikkään oloinen. Ei mua, jotain toikin saattaa häiritä, mutta mua ei. Ja ralliraidat on hillityt tossa. Ja pohjasta CE ja capacity 3300 mAh. Elikkä lähtee enemmän potkua kuin ihan perus 18650 akusta. Ja itse asiassa Coolfire. Innokin ei sorru siihen, mitä muun muassa nimeltä mainitsematon Geekvape harrastaa. Eli ei kerro statseja, mitkä ei pidä paikkaansa. Nimittäin päinvastoin, Innokinin tämä akku 3300 mAh, niin tämä on uskottavilta tahoilta ainakin. Eräs YouTube-moguli Daniel DJ LSP Vapes kanavalta on mittaillut kyseistä akkua ja se antaa itse asiassa noin 3600-3700 mAh, jotenka niinku Innokin ilmoittaa niinku alakanttiin ja mun mielestä se on juuri se niinku mitenkä näitä pitää ilmaista, eli ei kuhalla millään semmoisella, mitä ei ole olemassakaan. Mutta sitten itse näyttö löytyy tästä. Ja tää on simppeli tää menu tässä. Tässä ei varsinaista menua oo. Eli kaikki on, tää on siinä mielessä helppokäyttöinen laitos, että tätä voi suositella myös ensimmäiseen reguloidun boksimodin suunnittelevalle vasta aloittelijalle. Miten mä nyt tonkin noin vaikeasti onnistuin ilmaiseen, mutta mä suosittelisin tätä kyllä niinku ihan ensimmäiseksi säädettäväksi boksimodiksi. Tää on helppo ja tää on turvallinen. Innokin tekee turvallisia
laitoksia, niin tässä on hyvä esimerkki siitä. Mulla on tässä on, mä tiedän, että tässä on rosteri. Eipäs tässä muuten olekaan. Otetaanpas eri laitos. Tästä mä tiedän. Kato, tosta mä en tiennyt yhtään mitään, mitä tuossa avokaadossa. Siellä on Claptonit, mutta tässä mä tiedän, että tässä on rosterivastuslangat. Eli Clayton RTA-dekki, niin mä tiedän, että tässä on rosterilangat. Ja kun mä ruuvaan tämän ato, tai tuohon modiin kiinni, niin tää kysyy aina ensimmäisenä. Otetaan vähän zoomia tästä, jos onnistutaan. Aina ensimmäisenä kysyy, koitat lähteä tulittamaan esimerkiksi, että onko kyseessä same, eli sama vastustajatankki, mikä on aiemmin ollut. Ja tästä pääsee, siis NI-valikosta pääsee, jos sulla on nikkelivastus täällä kyseessä, tiedät, että se on nikkeli, langallinen vastus, niin valitte NI. Sitten on TI, eli jos tiedät, että se on titaanivastus, valitse se. SS, jos tiedät, että se on rosterivastus, niin kuin meikäläinen tietää tässä tapauksessa, niin valitse SS. Tai jos kyseessä on kantaal, eli ihan perus wattimoodiin haluat siirtyä, niin valitte toi V, eli watti sieltä. Ja kun mä tiedän, että tässä on kyseessä rosterilanka, niin valitaan rosterilanka tulitusnappia painamalla näin. Ja kun valitsin rosteri, niin siirryin lämmönsäätöalueelle. Eli rosterilankaahan pystyy tuolla wattipuolella eli tehopuolella ajelemaan, mutta eikä ne ole ajellut täällä lämmönsäätöosastolla. Ja näytöstähän näkyy, tää on niin pirun nopeasti menee pimeäksi tää näyttö, mutta siellä näkyy ylhäällä 0.17 SS, eli siellä on vastus, mikä on kyseessä värkissä juuri tällä hetkellä kiinni. SS 0.16 ohmia SS, eli rosteri. 50 wattia on asetettu tehoiksi ja lämpö, mitä lähden tavoitteleen, on 460 Fahrenheitia. Ja tuolla näkyy sitten akkupalkki, sikäli mikäli näkyy ja nyt näkyy. Eli akkupalkki, siinä on varaustila, näkyy paljonko virtaskaa on laitoksessa. Ja tässä laitoksessa ei kannata mennä paniikkiin, vaikka se näyttää, että on noin vähän virtaa. Tämä potkii yllättävän kauan tuolla osastolla vielä, vaikka se näyttää, että siellä on alle puoli akkua, mutta se pysyy todella kauan tuossa vaiheessa. Huikka kahvia väliin taas. Ja sen alla näkyy sitten 0.0 sekuntia, eli kun lähdetään tulittamaan, niin siinä näkyy sekunnit, kuinka kauan noin akti kestää, eli 1.7 sekuntia. Hätänen mutta siinä on niinku itse näyttö ja tulitusnappi on mukavasti tuossa yläkerrassa, eli kun tätä pidetään näin, niin tää on, tai näin, niin tää on täällä modin yläkerrassa, tää on yläkulmassa, niin tää on miellyttävä ja mukava paineilla. Napit on muutoinkin napsuvat ja ne vastaa, tää laitos vastaa kyllä niin kuin napin painallukseen tosi hienosti. Ja sieltä löytyy sitten USB, micro USB latausportti. Mun käsittääkseni tähän ei ole päivityksiä olemassa. Tuntuu, että Innokini tekee uuden päivityksen modin, niin ne lähinnä tekee sitten uuden modin. Siinä mielessä yksi risu ehkä toi päivityspuoli, mutta
näillä mennään. Ei voi mitään. Mutta näyttö on selkeä ja kirkas ja mä oon ainakin pärjännyt tällä ihan komeesti. Tällä ja tämän näköinen on kolmella Innokinin tyyliin kolmella näpyllä. Virra pois ja virra päälle. Eli nyt on virra pois, YKK, Innokin Technology. Ja siinä on saman tien mitään suoranaista menua. Tässä menuta ei löydy, joten siinä mielessä helppo käyttöä. Jos tässä vaiheessa päätäkin rosterikoidolla, että haluat lämpösäätöpuolelta tai lämmönrajoituspuolelta mennä wattipuolelle, niin paina tulitusnappia ja miinusnappia yhtä aikaa, niin ei vaan just tulitusnappia ja plussanappia yhtä aikaa, tää väärinpäin mustapäin katsottuna, niin plussanappia ja tulitusnappia, niin vilkkuu tuolla näin. Nyt se on wattipuolella, eli 0,17 ohmia näkyy tuolla. Eli jos tää olisi nikkeli- tai titaanipuolella, laitetaanpa sinne, niin siellä näkyisi 0,17, eikä näy ohmin merkkiä, vaan näkyy NI. Joo. Mutta mennään ja pidetään pohjassa, niin tää menee tämän valikon ympäri. Näin. Menee sitä vaikka niinku aamuun asti, jos pidän näitä nappeja pohjassa, mutta stopataan tuossa wattikohdalla. Eli jos päätetäänkin, että nyt riittää lämmönrajoitushöyryttely ja siirrytään takaisin wattipuolelle, niin onnistuu tuossa vaiheessa. Ei tarvi alkaa irrotteleen tankkia ja sitä myötä asetteleen uudestaan. Mutta toi itse menu on erittäin simppeli. Siinä ei niinku mitään ihmeellisyyksiä sen kummemmin ole. Lämpörajoitepuolella tietenkin sen verran näytetään ja mennään sinne. Niin ollaan tässä nyt rosterin lämpö. Tää on niin sekavaa taas tää video. Tää on näiden modien kanssa näiden selittely. Mä en tiedä miten tää voi olla näin sekavaa tää selostus, mutta tämmöstä tää on. Toivottavasti jaksat loppuun asti. Elikkä tuolla näkyy alakerrassa 50 wattia. Jos haluat niinku enemmän tehoja työntää enemmän tehoja siihen, että kuinka nopeeta se saavuttaa ton kyseisen valitun 460 Fahrenheitia, niin niitä watteja pääsee muuttamaan, kun painaa tulitusnappia ja miinusnappia yhtä aikaa. Se rupeaa vilkkuun siellä ja sitten miinuksella vähennellään ja plussalla luonnollisesti lisätään. Eli 5 wattin pykälissä menee nää ja mun mielestä se on hyvä, koska tässä lämpösäätö- tai rajoituspuolella noin 5 wattin sekvenssit on ihan riittävät. Ei tarvi niinku wattin tarkkuuksilla lähteä näitä muuttelemaan, mutta se oli 50, jos muutetaan vaikka, jos haluankin vaikka se 60 wattia, niin se on siinä. Se jäi sinne. Sen verran huomasin heti kärkeen, kun lämpörajoituspuolella rupesin kikkailemaan tämän kanssa, niin tässähän ei ole niinku vastusarvoa, ei saa lukittua millään. Yleisesti ottaen lämpörajoitteessa laitoksessa niinku toi vastusarvon saa lukittua, mutta tässä se haistaa ton vastuksen ja käytännössä lukittaa automaattisesti sen, että näin mä oon ainakin olettanut, että näin tapahtuu ja sitten ei kukaan muukaan löytänyt semmoista, että millä saisit lukittua noita, jotenka se on pakko luottaa siihen, että se on automaattinen toi haistelija, mikä haistaa tuon vastusarvon ja lukittee sen
kyseeseen. Lämpörajoituspuolesta tuli muuten mieleen, että katsotaanpas kuinka toi pumpuli, kuivan pumpuli, ei voi sanoa poltto, koska toivottavasti ei mikään pala, mutta kuinka tää toimii tää lämpörajoituspuoli. Meikäläinen hylkäs nyt on Derringerin pohjan näistä testeistä, koska muuan YouTube-mokuli käyttää Derringerin pohjaa, niin en halua matkia kyseisen maestron jalanjäljissä, jotenka valitsin Hobo Kolmosen tähän maailmankaikkeuden surkein ripperi ehkä, ja en ole, se voi uhrata tähän tätä varten. Elikkä nikkelilankaa ja siinä on pumpulit ja lähdetään, ja nyt kysyy menu, että samako eli kuin äsken, vai mä tiedän, että tässä on nikkelivastus, niin valitaan Ni, näin. Siellä näkyy 0,15 ohmia. Ja lähdetään paukuttaa sitä 60 wattilla ja neljään Tässä on muuten niinku itse asiassa, en huomannut tuossa äsken mainita, mutta nää et pääse säätämään näitä vahingossakaan näitä asetettuja arvoja, mitkä on. Jos painat vahingossa plussaa tai miinusta, niin näin. Tää niinku tavallaan lukittuu nämä arvot, mitkä on. Mun mielestä tää on pirun hyvä. Pirun hyvä juttu, että tämmönen. Et pääse niinku vahingossa, kun räpläät modia ja tälleen ja höyryttelet YMS, niin et vahingossakaan pääse muokkaan. Mutta niitä pääsee toki muokkaan. Pitää vähän aikaa pohjassa. Näin rupee vilkkuu ja itten päästään tiputtaan. Tiputetaan sen vaikka tuohon 450 Fahrenheitiin. Ja tulitusnappia kun painaa, niin se on lukittu silloin kyseiset arvat. Mutta lähdetään katsoa kuinka käy. Mitenköhän tästä nyt onnistuisi sille, että näkyisi vähän niinku kaikki yhdellä kertaa. Anyhow, nyt lähdetään jyystä. Tulta. Pitkä 6 sekuntia taisi kestää toi pulitus ja vanuun ei tullut yhtään mitään. Ei niinku edes, ei minkään valtakunnan kärryä nouse. Voisin koittaa nyt vaikka kylmihuulin tuosta nostaa. Nostetaan vaikka 480, niin ei tehdä pitkää tästä lämpö- tai vanun poltto. Mutta tästä testistä tai kokeesta. 480 ja sama uudesta. Sitten mennään. Seitsemän sekuntia ja ei voi sanoa, että olisi niinku pumpuliin tullut. Ei niin mit. Aivan valkoinen. Valkoinen on pumpuli. Toimii. Tämä toimii puhtaasti. Ja mä en sitä yhtään epäilykkä. Mä oon nimittäin rosterivastusta tuossa lussuttanut menee. Ja hienosti on toiminut toi lämmönrajoitin. Se ei tuu silleen pulssittamalla tai silleen sykkimällä toi lämpö siihen, vaan se on tasainen. Se on tasainen toi lämpö. Kun sä painat tulitusnappia, niin se iskee saman tien. Ja niinhän ne mainostaa täällä Innokin, että tää uusi piiri, mikä tässä on, niin tää
tää 0,2 sekuntia itse asiassa tää tulitusaika, kun painat liipasinta, niin 0,2 sekuntia pitäisi mennä siihen, kun siellä on täystohina käynnissä. 0,1 ohminen on alin vastus niin kuin tehopuolella ja mikähän mahto olla, ei tuu muuten ilmi täällä Finvapen sivulla ainakaan, että mikä on lämmönsäätöpuolella sitten toi alimmillaan toi, mutta wattimoodissa se on 0,1 ja äkkiä manuaalista koittaa selailla, niin tuolta noin. Lämpö. Okei. Suositukset on rosterikoilille 0,2-1 ohmia. Eli tämä on suositus. Ja todennäköisesti se toimii myös 0,2 alla. Ja toimiihan se meikäläisellä taisi olla 0,16 ohminen. Nikkeli ja titaani 0,1. Joo, 0,1. Se on yllättävän korkea. Mutta mä luulen, että nämä on pitkälti suosituksia. Tämä todennäköisesti puskee kyllä niinku senkin alle. Mutta joo. Joo, kyllä. Kyllä. Mutta lämpörajoitin, tämä toimii. Tämä toimii niinku kaikin puolin. Ja otetaan sen verran zoom out, että nähdään, että miltä tämä näyttää. Kun tämä on niinku tämä 510 liitin, niin tästä on tullut negaatioita ympäri maailmaa. Eli ei istuisi modit niinku kauhean flassisti tänään. Eli tässä on nyt Clayton, Aspire Clayton. Ja otetaan zoomia nyt sen verran, niin nähdään. Ja valkoinen on niinku hyvä tausta tossa. Eli siellä nähdään Clayton. Eli tonne jää pienimuotoinen väli. Sinne jää tonne rako. Ja se on varmaan jotain milliluokkaa aina ski. Eli jos häiritsee tommonen rako tankin ja modin välissä, niin voi kenties kaatua kaupan. No, avokaado. Ihan, no ehkä aavistuksen pienempi käppi on tässä kuin tuossa Clayton'ssa. Sitten pistetään vaikka toi Aromamizer Supreme ja näihin jää tämmöiset pienimuotoiset käpit tänne, että sieltä vähän niinku, no ehkä Supreme, no en tiedä. Milliluokkaa kutakuinkin toi, ja mä oon tässä nyt koittanut 5, 6, 7 eri modia, ja niihin jää kyllä käytännössä kaikkiin tommoset raot, että jos toi on ratkaiseva tekijä, niin älä hanki laitosta, mutta jos ei ole nöpönnuukaa millin rako tai 1,5 millin rako, niin siinä. Joo, tässä on Claytossa, tää on, sanoisin, että tää on kyllä enemmän kuin milli, että tää on niinku yllättävän iso rako jää tohon, mutta ei haittaa ainakaan meikäläisen tahtia, ei vaikuta ostopäätökseen ja ei vaikuttanut ainakaan ostopäätökseen. Mutta mennään tuonne yläkertaan. Tää on yllättävää nämä modien kanssa. Nämä revikat, nämä venyy. Näistä tulee niinku aivan ylipitkiä. Tää on niinku ennen vanha Suomi-filmit. Kesti tuntia, 10 minuuttia. Niin nämä on kutakuinkin samaa luokkaa. Tosi värikuvissa, että jos jotain hyvää hakee, mutta juoni pitkälti samanlainen.
fyysisiä mittoja sen verran voisin vielä kertoa, että 25 milliä on siis tää liittimen kohdalta, kun tää on tämmönen vähän leveämpi tältä liittimen kohdalta ja kapenee tänne liipasi osastolle, niin 25 milliä, eli avokaaro 24. Niin tää on todella tyylikäs tähän niinku. Sen tuntee kyllä tuossa niinku sormella, että siihen jää se millin varavia, mutta tää on kyllä niinku avokaaro kanssa tyylikkään näköinen kompo, että 25 milliset atopäät menee vielä komeasti, 30 jo tulee ylitte, mutta eli fyysinen koko on 86 milliä, korkeus ei ole kauhean korkea, 46 milliä leveyttä. Tässä on vertailuksi Sigelei Futsai. Ja Futsaikana ei ole vielä mikään jättiläinen, mutta tää on todella paljon pienempi kuin Futsai. Ja huomattavasti kevyempi, koska rakenne on muovia, on ainakin tää kuori, ja sitten on ehkäpä niin sanoisin, että tää ei ole alumiini, että tää on ihan, taitaa olla jotain rosteria tää runko, mutta muovia tässä nämä kuoret, ja tää on yllättävän kevyt, ja muutenkin fyysisesti koltaa tää yllätti, mutta tää on jotenkin noissa YouTube-revikossa näyttänyt paljon murkulammalta, mutta tässä on vähän kärsinyt Vismekin rulu, niin tää on korkeudeltaan ihan sama. Tää on niinku täysin sama korkeus. Ja leveys on tietenkin luonnollisesti, toinen on kolmena, mutta on pieni kaveri kyseessä. Siis tää on korkeudeltaan kutakuinkin rululuokkaa. Anarkistimoodi, lyödään se nyt vielä tohon kaveriksi, niin näin. Siinä vähän niinku koko ero. Tässä on pikkuveli ja tässä on isoveli, että on ero, on koolla ero. Simsakka käteen sopiva. Mutta mennään tuonne yläkertaan. Tää venyy ja vanuu, tää filmi, ja kohta vaihtuu jo päivä yöksi ja vuorokaudet vaihtuu ja kaikki vaihtuu ja vuoren ajankin kohta vaihtuu, kun tässä vaan jaaritellaan. Mutta mennään yläkertaan ja katsoo loppunäytöstä ja minkälaisia arvosanoja meikälän tälle laitokselle antaa. Elikkä yläkerta, sinne siis. No niin. Elikkä. Loppulauluja vailla. Innokin Coolfire 4TC100 on hyvä laitos. Noin tiivistettynä on laadukas laitos. Sanotaan edelleenkin, että Innokin yllätti mut niinku todella positiivisesti. Tää on laadukkaan tuntunut, ja tää on turvallisen oloinen laitos. Ja en huomannut äsken mainita, mutta tässä on hieno eräs piirre. Paitsi että toi akku on yllättävän kestävä. Meikäläinen paukutti meneen testimuodossa tuossa niin kattelin pihalle, kun just joku tallustelee ja hei töllä, että mitä ihmettä tuolla tapahtuu, että puhuva pää. Akun käyttöikä, pysyy asiassa, nyt niinku ajatukset harhailee ja hortoilee. 60-70 wattia meikäläinen työsti menee koko päivä, 10 tuntia, niin kuin täysin nolliin.
10 tuntia tota. Otetaan tähän väliin. Jaha, nyt kysellään sitten koilin strategisia mittoja. 10 tuntia tosiaan 60-70 wattin. Vähän tilanteen mukaan meikäläinen sääteli noita watteja, mutta 60-70 wattia oli värkissä tehoja ja 10 tuntia pystyy vapottelemaan. Voin sanoa, että Supreme meni 2 tankillista Supreme, eli Aromamaiserissa se on 7 millin tankki, 14 milliä juissia. Niin mä pystyn 10 tuntia höyryttelee. Ja se on mun mielestä niinku todella pitkä aika. Se on pitkä aika. Mä voin sanoa, että niinku aika kova tykki saa, okei, jos en tuota rellua laske, mutta aika kova tykki saa olla niinku, vaikka olisi 18650 akkua, niin saa olla melkoinen tykki, että kykenee samaa. Mä uskaltaisin väittää, että aika vähissä on ne laitokset, jotka 10 tuntia. Ja edelleenkin painotan, että se oli 10 tuntia melko tehokasta vapottelua. Sattuu olemaan semmoinen päivä töissä. Mutta hieno piirrehän tässä on se, että okei, akku menee täysin kuivaksi. Niin tällä laturin piuhalla, plus jos omistat 2 amperin USB-laturin, eli meikäläinen hankki tämmöisen ihan varta vasten tätä laitosta varten, niin eihän se tuosta näy missään, mutta siellä tuolla näkyy 2000 milliampeeria, eli 2 ampeerin laturi. Eli pikalataus kyseessä. Tämä hankin muuten Akkulasta, ja Akkulassa tällä on hintaa peräti 8,50 €. Eli ja 2 ampeeria työntää virtaskaa tai ottaa vastaan, eli täysin rutikuivasta täyteen iskuun, niin kesti tunti 45 minuuttia lataus. Ja se on nopeet. Se on nopeeta toimintaa. Mun piti itse asiassa tässä höyryttää tässäkin välissä. Mut se on nopea. Elikkä kyseessä on siis mä luntaan edelleenkin tuolta Finvapen sivulta, niin laitteesta löytyy 3300 mAh sisäänrakennettu akku, joka on ladattavissa supernopealla 2 amperin latauksella varustetulla mikrouspilla, jolloin voit myös käyttää laitetta samaan aikaan, eli pass-through-toiminto, eli voit samalla ladata ja lussuttaa mene. Don't worry. Mutta maksimitehoksi ilmoitetaan 100 wattia, mutta toi DJ LSP Vapes, eli Danieli, toi Portugalin ihme vapottelumaailmaan, niin oli tämänkin mitannut, niin aivan 100 wattia ei millään muotoa saavuteta, mutta 90 wattin huitteelle. Semmoinen muutos, millä päästiin lähelle 100, niin muutettiin noita sisällä olevia virtapiuhoja, eli siellä on plus- ja miinuspiuhat, niin paksumpaan, eli laadukkaampiin piuhoihin, niin silloin päästiin 97 wattiin, silloin päästiin, ihan niin kuin mä olisin jossain ollut mukana, mutta niin kuin tämä kyseinen Danieli pääsi. Eli okei, 90 wattia, 100 wattia, aivan sama. Kyseessä on huippulaitos. Jotenka aivan sama, antaako tämä 90 wattia vai antaako tämä 100 wattia. Mä en 90 wattia edelleenkään laitoksessa tarvii, että mulle riittää se 70 maksimissaan.
Eli maksimijännitettä antaa 7,5 volttia, maksimivirta 30 amperia ja suojia tästä löytyy, eli turvallisuutta on alijännitesuoja, oikosulkusuoja, ylilataussuoja, ylikuumenemissuoja. Eli suojat tuot, kun tämän laitoksen hankit. Mutta sitten ruusuja ja risuja. Risuja oikeastaan toi 510 liitin, ehkä se nyt on se, se nyt pitää mainita, mutta se on jollekin se on risu, jollekin se on aivan yhdentekevää. Se on vähän makuasia. Toi nyt on ehkä ainut risu kyseisessä modissa, mutta tää on helppo käyttöinen, selkeä toi näyttö, helppo tosiaan käyttää. Ja mitä muuta, mä nyt en, okei, 82 euroa, mutta hyvää et saa halvalla. Tää on hyvä laitos, elikkä sit mennään sinne ruusuosastolle. Ruusuja, tässä on yksi ruusu. Eli kun lyöt siihen uuden atopään kiinni, niin se kysyy saman tien. Et pääse, jos koitat tulittaa, niin ei anna ilma kysymättä. Niin kun kysyy heti, että onko kyseessä sama vastus, mikä oli aiemmin siinä kiinni, vai onko vaihtanut tankkia ja eri vastus. Miten toikin voi kertoa? Niin kun, mutta toi menu, niin sanottu menu, se on ruusu. Ja sitten meikäläisen henkilökohtainen ehdottomasti suosikki on tää pykälät. Eli kun lähdetään säätää wattipuolella, vaikka nyt tuosta, 55 wattia, niin menee 0,5 wattin pykälissä. Tää on hieno homma. Mun mielestä saisi mennä vielä 1 wattinkin pykälissä, mutta tää on hieno homma, että hidashan tää sit toki on rullaamaan, mutta mikäs meillä kiire tässä valmissa maailmassa, 6 wattia, mutta sitten on round robin, eli pääset tuolta 6 wattista, niin suoraan paukuttaan tänne 100 kin, että tarvittaisi, että jos huomaat, että 6 wattia oikein riitä, niin lyö sinne 100 wattia, no ei hemmetissä, mutta tää on hyvä, tänään 0,5 wattin pykälissä nää. Tää on hieno. Mä tykkään. Tästä toiminnosta ja tää on henkilökohtaisesti ruusu myös se. Eli käytännössä toi piiri, otetaan toi, sorry. Piiri on yksi ruusu. Tää pieni koko, siis tuohon akkukapasiteettiin nähden, tää on niinku yksi ruusu. Ja tää on miellyttävä. Tää on ergonominen käteen. Et jos painat tulitusnappia peukalolla, niin onnistuu hienosti. Ja jos painat liipasin sormella ja lepää nämä muut sormet tässä plus-miinus-napeilla, niin ei mitään hätää, koska nehän ei niinku säädy mihinkään, vaikka vahingossa painasikin, koska täytyy pitää pohjassa pitkään noita säätönappeja ennen kuin se lähtee muokkaamaan mitään. Elikkä onnistuu ihan miten päin hyvänsä. Toimii ihan miten vaan. Ja akkuikä. Mun mielestä se on ruusu. Se on yllättävää, että 3300 mAh akku, niin se vaan kestää ja kestää. Ja hei, itse asiassa.
Tässähän näet sitten plus ja miinus, no niin, hyvä kun kerroit nyt. Plus ja miinus nappia kun painetaan yhtä aikaa, niin nähdään itse asiassa näin. Siellä näkyy 3.72V, eli akun jännite, varausjännite on 3. Samasta kahdesta napista kun painan, niin saat on näytön käännettyä myös toistepäin. Se tekee sen näin. Ja kun painat kahta nappia, niin se kääntää sen taas. Mikäli näkyy mitään, kun meikäläisen nakit on just edessä. Mutta sitten siinä se näkee ton vastusarvan niin todella tarkasti. Check it out. Nyt näe mitä siellä lukee. 0.357 ja siellä oli vielä lisääkin desimaaleja. 0.35904. Eli todella tarkasti näet. Ja puff counteri löytyi siitä. Eli 14 puffia. Eli tuosta virran katkaisemisesta. Oot katkaissut virran ja sen jälkeen oot imaillut 14 kertaa tuosta. Toinen muuten voi pitää paikkaansa. Mutta siis hyvä laite. Tää on niinku, en mä muuta ruusuja niinku. Tää on itsestään hyvä. Simsakan kokoinen 25 milliliset atot tai tankit menee komeasti siihen. Tää on sleekki ja tää on kevyt ja tää menee mukavasti taskuun ja 100 wattiin tosiaan kykenee. Tää on hyvä jokapäiväiseen käyttöön. Tää meikäläisellä tuli ja sen homman tää rupeaa tästä eteenpäin sitten niinku ajaa, koska meikäläisen rellu alkaa tulee tiensä päähän, eli alkaa toi 510 liitin tulee tiensä päähän. Mutta se on palvellut hienosti, se on ollut kovalla käytöllä. Mutta nyt sen kovan käytön joutuu sitten tunteen nahoissaan Innokin Q-Fire 4 TC100. Tää oli tämmönen revikko. Kaikki loppuu aikanaan. Jos joku pysyy hereillä tai jakso näin pitkälle, niin kiitos siitä. Olette hieno ihminen. Ei mitään. Tää oli tämmönen. Varmaan ihan lähiaikoina tulee revikkaa. Ei onneksi mistään boksimodista, koska nää tuntuu venyvän meikäläisellä nää boksimodit. Meikäläisellä nyt valuu. Meikäläisellä venyy kaikki noin revikat ylipitkiksi. Pitäisi ruveta vähän varmaan editoitteen ja pätkiä näitä. Silleen rip-tripper-tyyliin, että niinku joka sana olisi pätkitty ja eri asennoista. Ei sentään. Minä en tyyliäni muut. Tällä mennään. Mutta Finvapeiltä löytyy siis kyseistä laitosta tuosta osoitteesta. Elikkä finvape.com. Siellä ne Innokin Coolfire 4 TC100 on. Tämmönen runo tähän saatiin. Ja 8250 ja DHL Expressin kun pistät siihen toimittajaksi, niin tulee päivässä. Tulee todella nopeeta. Ei mitään, mä suosittelen. Jos oot hyvää boksimoria miettimässä ja vaille, niin suosittelen. Ei mitään, jatketaan keskiviikkoa ja pistetään lätinä purkkiin ja pakettiin ja halki poikki ja pino. Mennään täyttä horroja päälle ja ennen kaikkea pysytään höyryissä. Kiitos taas.